operalaulaja Hannu Ilmolahti, miten liikunta on vaikuttanut työhäsi laulun parissa? No se on kyllä kaikin tavoin vaikuttanut todella positiivisesti, että tämän jälkeen kun aloitin tämän noin 4 vuotta sitten tämän liikkumisen, niin se on tuonut aivan uuden ulottuvaisuuden tähän laulamiseen, eli se on parantanut tätä minun laulamistani kovasti, eli kun olin saanut lihaksia tänne keskivartaloon sen läskin tilalle, niin se on tuonut minulle paremman tuen tähän laulamiseen ja samalla olen myös saan paremmin tuntea tämän hengityksen laulaessani, että kun se läski on poistunut, niin tunnen nämä lihakset täällä. Ja myös se on tuonut sitä kautta parempaa kuntoa, eli jaksan myös lavalla liikkua paremmin, kuin viime syksynä teimme tämän pieni nukipoika-opera täällä Kokkolassa, Kokkolan operassa, niin jaksoin liikkua siellä huomattavasti paremmin hengästymättä. Ja sitten se on myös tuonut parempaa stressinsietokykyä, eli jaksaa kestää paineita myös paljon paljon paremmin. Ja sehän on laulamissa myös hyvin tärkeää, että kestää sitä stressiä. Ja myös, mikä laulajalle on hyvin tärkeää, on hyvä yöuni. Ja se on myös parantanut unenlaatua tämä liikkuminen aivan valtavasti. 14. Ja vielä yksi. 5.